Veisi on aiheuttanut allekirjoittaneelle erinäisiä huolenaiheita vuosien varrella. Aikanaan Veisille opetettiin putkeen ja oltiin semmoisia siihen aikaan maailmaa treenattiin vielä semmoisissa hevosmaneisissa, missä oli mukava kylmää 20 asteen pakkasella ja hevosen kappaakin oli ihan mukavasti ympäristössä. Ja putkeen kun opetettiin, niin Veisille tulee vilahkaan hyvin sujuvasti tänä päivänä, niin Veisi on sitä, no, sitten oli emäntä toisessa päässä kutsumassa ja allekirjoittanut sillä toisessa päässä vähän tuupimassa, jos kun nyt meni sitten, se meni kerran. Seuraavalla kerralla se meni se keskelle 6-metristä putkeen. Ja oli siellä keskellä putkeen ja istui siellä hyvin tyylilleen sopivasti katselemassa, että kuvittelisitteko te naiset, että te saatte pois täältä. Teillä on kummallakin 3 metriä matkaa, että te vaan saatte täältä pois. No eihän siinä muu auttanut, kun sitten, kun ei muuta enää keksitty, niin allekirjoittaneet sitten ryömikoulu 6-metrisen putken läpi. Minäkin osaan suorittaa sen. Sen jälkeen Veisi onkin muuten putken tehnyt sitten. Myös Veisin tytär Lili harrastaa agilityä. Lili on ollut ensimmäisen kerran meillä putkessa, niin 8-viikkoisena. Ja Lili on aivan rakastunut jo 8-viikkoista asti lajiin. Ilmeisesti äitiltä periytyi jotain agilityfanaattikko-geenejä. Noin, Veisi maaliin. Tukka muuten. Sä tarvitsen vielä kohtaamassa kehässäkin jo tänä aamuna. Se on monitoiminainen.